Tää on ihan pakko kyllä kuvata. Tässä on ollut oikein joku saatanan sähköinsinööri. Tuohon on lyöty jatkorasia. Jatkorasian jälkeen on lyöty tähän 4-pistokkeen jatkorasia. Ja siitä on vielä lyöty lattialle 3-pistokkeinen. Ja tästä tosta kun lähtee jatkorasia, mikä tulee sulaketaululta, sitten lähtee tähän vielä tämmönen 8-pistorasinen rasia. Ja siitä taas erkanee. Siitä erkanee johonkin 2-pistorasioinen. En muista mihinkä, mutta kyllä nyt saatanan aika huvittava näky on. 1-pistorasia. Tosta tulee 4 jakonen pistorasia, josta erkanee 4 erkanevaan pistorasiaan. Sitten ja erkanee 8 erkanevaan pistorasiaan. Mitä jatkopistorasiaa ja pistorasiaa jälkeen. No onneksi ei ole oma mökki.